Eli minä olen Lindbergin Olli. Ja mä olen Lindbergin Ilkka. Me ollaan täällä Peräseinäjoen karhuperällä. Ja Lindbergin tilalla. Joo, me tuotetaan täällä broidereita ja viljellään vähän viljaa tuossa samalla. Mun äidin vanhemmat on ostanut tämän tilan joskus aikanaan, että me ollaan niin kolmatta sukupolvea tällä tilalla. Kyllä me ajateltais niin jatkaa tätä broiderituotantoa tässä ja potkii noin vanhemmat eläkkeelle tästä jossain kohtaa. Pääasiallinen käyttötarkoitus on noiden broilerin teurashäkkien lastaaminen sinne autoon ja sitten muutenkin nämä kanalatouhut, paskan ajamiset sun muut. No me käytetään tätä konetta niin kuin pienimuotoiseen urakointiin noiden teurashäkkien ajossa, että me harrastetaan sitä vähän muillakin tiloilla. Aiemmin oli kurottaja ja tämä on nyt toinen kurottaja, mitä meillä on. Suuri hyöty on varmaan niin kuin se, että tässä on paljon parempi näkyvyys tuohon eteen ja sitten on ulottuvuutta enemmän. No, tämä kurottaja on tuntunut käytössä hyvinkin laadukkaalta ja luotettavalta ja hyvinkin ketterä niin kuin kaikessa tekemisessä. Että varsin hyvä ostos. No, kyllä tätä mun puolesta ainakin uskaltaa kehua, että voin suositella. Kyllä, voi suositella. Kaupankäynti sujui aivan hyvin, oli tuttu myyjä ja oli helppo tehdä kauppaa sen kanssa. On tämä huollossakin käynyt ja aivan hyvin on toiminut huolto. Kyllä.